Moi, mä oon Jape ja tää on mun Audi-kokoelma. Missähän kohtaa tää niinku, mä en tajua missä kohti tää lipees tälle, että kun niitä alkoi tulla niinku, silloin kun me muutettiin tähän, niin mulla on niinku ollut 3 autoa tosi pitkään, siis sille, että vaimoauto ja mulla 2. No mun autoharrastus alkoi varmaan siis ihan lapsena jo hiekkalaatikolla, mutta sitten kun tuli ostettua ensimmäinen auto ollut vielä oikeastaan se, mitä mä aloin harrastaa, mutta sitten 2001 vuonna niin tuli hankittua sellainen vähän hienompi Nissani Primera P10. Ja se oli sitten meno, sitä oli sitten pakko madaltaa ja siihen piti laittaa 17, jopa 18 tuuman vanteita ja siitä se sitten lähti, niin kuin tuli saman tien melkein ne Fast and Furious-leffat ja kyyti alkoi olla aika kylmä. Mullahan kävi niin, että mulla on tullut harrastuksesta niin kuin ammatti. Ensin skeittarina aloitin skeittikaupan, sitten kiinnostuin autoista, kiinnostuin valokuvauksesta. Yhtäkkiä mä tein autovideoita ja niitä tuli myytyä. Niihin piti ottaa valokuvia, että saatiin tehtyä DVD-kannet, kotelot, kaikki sisukset. Sitten mä huomasin, että mä pääsin kuvaamaan valtakunnalliseen autolehteen. Sitten aletaan valokuvaamaan paljon ja mennään sillä. Sitten tuli sosiaalinen media, johon mä ajauduin jostain syystä. Ja sanotaanko, että 10 vuotta sitten en todellakaan olisi uskonut, että tekemällä Instagramiin videoita sä voit hankkia elantoa. Mutta näinkin pystyy tekemään. Tää on mun salainen Spacer Stash, missä on varmaan montako 10 sarjaa täällä näitä lähtöjä. Mut näitä on pakko olla käytännössä kaikkia kokoja. Kaikilla eri keskireillä, kuten myös pyöränpolttoja. Niitäkin on niinku pallokantaa ja kartiokantaa. 2 millin välein kaikki mitat. No Audissa ei alun perin kiehtonut mikään. Mä hain turbo 4-vetoautoa mieletön farmari. Ja farmareita ei ollut tarjolla sillä hetkellä mitään muuta kuin Audea. Se olisi voinut olla Subaru, se olisi voinut olla ihan mitä vaan. Mutta jostain syystä sitten päädyin Audiin ja mulla on vähän sellainen huono tapa ollut, että jos mä johonkin päädyn, niin mä sitten pysyn siinä. Tää on sellainen autoharrastaja Atelia, jossa on melkein 40 vuotta skeittarin historiaa ja on tässä aika paljon kaikkea matkan varrelle tapahtuneita autoasioitakin seinillä. Ja kyllä tää on ollut sellainen oma pyhättö, mihin on kiva tulla istumaan ja vähän vääntää juttuja ja katsele seiniä. Jotkut teistä varmaan tietääkin tän story. Tässä on sellainen surullisen kuuluisa 16 000 euron reikä männässä. Tämä tapahtui joskus vuonna 2013. Tää on noisella hötsipaluu matkalla, kun siihen pakoventtiili halusi tulla männästä läpi. Piti ihan tehdä tuollainen paikka tuohon seinälle muistoksi itselleni. Tietää, että tässä on se kallein reikä. Siis tää on Hall of Shame. Täällä on niinku kaikkia sattuneita asioita. Tossa esimerkiksi tällainen pystytanko, mikä kolisi, ja tätä etittiin varmaan vuosia, että mistä ihmeestä se kolina kuuluu. Ja sitten se löytyi ja täällä on kaikkia tällaisia erilaisia pienempiä vääntynyttä venttiiliä. Tässä on se edellä mainittu pakoventtiililautanenkin vielä tallessa. Siitä se tuli, sinne se meni. Ja sitten se 90 Audi pakko oli jättää yhdeltä jääratapäivältä tällainen muistopala. Tää on noin 3000 € tän kokonaisuuden hinta. Et nää on niinku kivoja muistoja jättää kuitenkin tuohon muistuttamaan niistä
huonoistakin päivistä. Mun ensimmäinen Audi oli A4 B5 1.8 Turbo Quattro. Se oli se farmari neliveto, mikä löytyi. Ja sitten sitä rakennettiin ja siihen tuli korisarjaa ja isoa välijäähdytintä ja lasikuitupuskureilla triggeriä ja sinistä silikoonia välijäähtymään. Et niitä piti olla M3 peilit. Ne oli kuuminta hottia silloin, mutta se oli sitä Fast and Furious aikaa. Ja aina ei voi heti tietää kaikkea. Ensin pitää kokeilla. Sitten löytyi se oma style jossain kohtaa. Siinä meni 1,5 vuotta ja sen jälkeen haluttiin vähän tehokkaampaa moottoria, niin ostin sitten ton A6 Biturbon, eli 2.7 bitti, mitään niin kuin RS4 moottori. Sen kanssa taisi mennä taas 1,5 vuotta ja siihen ehti tulla kans vannetta ja korisarjaa ja kaikkea. Ja siinä kohtaa niin kuin se B5 oli kuitenkin kiinnostanut korina ja mallina niin paljon ja sitten silloin oli niin kuin RS4 B5 oli niin kuin muutama, mitä se oli silloin 5-6 vuotta vanha. Ja sitten se alkoi niinku kiinnostaa, että nyt pitäisi tollanen tykki saada ja siinä sitten tarjoutui mahdollisuus ostaa sellainen järkevää rahaa ja eihän siinä ollut, se oli pakko saada. Ja no se B5 on vieläkin tuossa pihassa ja siitä on 17 vuotta mennyt nyt. B5 RS4. Tää on mun vanhin auto ja mä oon omistanut jo 17 vuotta. Tää on sellainen klassikko, joka paranee vaan vanhetessaan ja kestää aikaa. On kuin viini. Minkä teet? Ensimmäiset 4 vuotta Risa toimitti läpivuotisen käyttöauton virkaa, mutta sitten alettiin virittämään ja sinne meni kaunis idea käyttiksestä. Jossain vaiheessa päätin päivittää kulahtaneen alkuperäisen sisustan, pianolistojen tilalle tuli hiilikuituiset ja vaalea nahka vaihtoi mustaan. Etupenkeksi tuli RS6 wingbackit, jotka löysin Facebookin kautta Ruotsista. Idea valkoiseksi teippaukseen tuli puhtaasti yliteippauspuumin myötä. Halusin vaihtelua mustaa, mutta en ollut vielä valmis maalihommiin. Päävastuu teippauksesta oli Mannisen Eerolla ja minä lähinnä hämmensin apun. Pidin kovasti tuosta valkoisesta luukista, mutta ennen pitkää auton takapää alkoi kellastua ja päätin, että nyt on aika luoda nahka. Tässä kohtaa sain idea, että jos poistetaan autosta vain osa teipistä ja tehdään siitä poliisiauto. Tämä vai olisi varmaan jäänyt toteuttamatta, ellei auto olisi ollut teipattuna aikaisemmin valkoiseksi. Mutta hyvä, että tehtiin. Hauskoja muistoja nämäkin. Keltainen oli ainoa väri, jota koskaan edes harkitsin, jos auto maalattaisi uudelleen, koska musta oli niin jäätävän vaikea pitää minttinä. Kesällä 2019 päätin, että nyt se tapahtuu. Ja tuona kesänä auto vaihtoi väriä vimpelissä. Väriksi tuli Naxxon Imolaa kirpeämpi Vegas Yellow. Ja tietääkseni tämä on maailman ainoa B5 RS4 tässä värissä. Korjatkaa toki, jos olen väärässä. Vanteita Risan alla on nähty varmasti yli 20 eri sarjaa, mutta yksi on aina ylitse muiden, nimittäin BBS LM. Se on siitä jännä vanne, että vaikka mä kuinka sovitan tähän muita vanteita ja siinä hetkessä joku toinen vanne on ihan sikoossa, vähän ajan kuluttua palaan aina kuitenkin takaisin lemmareihin. Ne vaan sopii tähän autoon ja aikakauteen kaikista parhaita. Mut siinä sitten kävi niin, että kun oli jonkun aikaa ajanut sille ja alettiin virittää, niin sitten oli pakko hommata niin sanottu käyttis. Ja siitä lähtien on ollut vähintään 2 autoa. Ja sitten seuraavana sinne taisi tulla A6 Biturbo Farmari. Ja sitten C5-koppanen A6 sillä 4.2 V8-koneella. Siinä oli RS6 korisarja. Se oli vuoden ajan mulle ehkä. Sitten B8 A4, sellainen valkoinen farkku, 3 litran diiseli. Ja se toimi useamman vuoden käyttöautona, se olikin aika hyvää. Ja jossain sitten tuli toi C7-koppa. Niitä mulla on nyt ollut useampi. Niin se C7 tuli 2016, se ensimmäinen Biturbo dieseli, ja se oli tosi hyvä käyttöauto. Se oli 3 vuotta. Ja sen jälkeen tuli jossain kohtaa erehdytty ja ostettu 3. auto. Sitten tuli tää Audi 90. Ja se oli sellainen hauska talvilelu ja sillä mentiin 2 vuotta ja sitten mä tein niin tyhmästi, että möin sen pois, että pystyn ostamaan ton Competitionin tilalle.
Kompe tuli talo ja 90 meni ja siitä päivästä lähtien on pikkasen harmittanut. Kolmosella mentiin vasta. Joo, silloin kun mä möin ton Daytona harmaan A6, niin mulla oli listalla ainoastaan yksi auto ja se oli Misanon punainen Audi A6 Competition. Ja Competition, jos se sattuu olemaan vielä sellainen tornihuhujen mukaan hauska spekki, että se on niin kuin 1/6 Audin S-sarja-autosta, mitä tehtiin silloin, että Misanon punaisia, että se on noilla varusteilla aika harvinainen. Ja että niitä on niin kuin sattuneesta syystä nyt sitten täällä Kuopion lähialueella 2 autoa ja kuuleman mukaan niin kaveri möi justiin viikko sitten, tai niin kuin vähän aikaa sitten sen toisen auton pois. Like the master vibe as I roll the 85 like I'm on the getaway cause I gotta get away like the master vibe as I roll the 85 like I'm on the getaway. Siis tää spotti on sellainen, kun tähän tulee oikeaan aikaan, niin tästä saa sellaisen taianomaisen meininkin. Toi tulee pehmeästi, toi valo on se puiden takaa ja se tekee sellaisen kiva flaren tohon. Se on ihan niinku mieletön. Tykkään tosi paljon. Like the master vibe as I roll the 85 like I'm on the getaway cause I gotta get away. Sen jälkeen tuli sellainen tyhjä olo, että se 90 jättämä aukko pitäisi paikata jollain toisella kivalla autolla. Siihen samaan hintaluokkaan oli ihan niin kuin mahdoton löytää mitään, mikä olisi ollut sinne päinkään. Ja mulle tuli ajatus, että jos mä hankkisin siihen tilalle sitten pikkasen arvokkaamman laitteen, niin sitten löysin tuttavalta tuollaisen B7 RS4 farmarin. Ja sitten sen mä kävin hakemaan melko pian siitä, että jututin, kysyin mitä se maksaa ja hän sanoi, että ton verran ja mä sanoin, selvä, mä otan junalipuun, mä tuun parin päivän päästä käymään. Se alusta oli niinku kauheassa takakenossa ja siellä oli välittömästi tehtävä jotain. Sitten mä otin yhteyttä BC Racingiin ja kysyin, löytyisikö sieltä sopivaa koilisettiä. Mä haluaisin sen auton tosi matalaksi. Mä tiesin, että monillakaan alustasarjoilla ei saa niinku riittävän matalaksi autoa, mutta sillä, että se olisi kuitenkin tosi hyvä ja käytännöllinen ajaa. Sieltähän löytyi välittömästi sellainen matalampi kitti ja laitoin tilaukseen ja laitettiin koilit alle ja auto länää ja todettiin, että tää menee jopa vähän liiankin alas tällä. Ja sitten vaan yhteyttä ja saatiin sieltä, kysyttiin, että minkä verran halutaan muuttaa sitä setupia. Sieltä löytyi välittömästi seuraavat jouset, mitkä laitettiin ja kokeiltiin toisilla jousilla. Ne oli välittömästi hyvät. Niin palvelu oli ihan niin top notch. Siinä kohtaa, kun tykkäsin siitä, miten hyvä se säädettävyys oli siinä alustassa, niin oli helppo sitten niin valita myös tuohon RS6 alusta. Siinä kohtaa, kun se auto tuli mulle, niin siellä oli vähän heikossa kunnossa iskarit. Ja se oli kans silleen, tällä kertaa se oli silleen, että se jäi ehkä niin sentin liian ylös. Se oli niin just silleen, että joku voisi sanoa, että sentti sinne tai tänne, mutta sitten mä sanoin, että voitaisiin sentti kokeilla sitten dropata, niin tuli toiset jouset vaan siihen ja se oli tasan sentin matalampi niille. Se oli niinku, siitä oli niin täydellinen, kun se saatiin se 1 sentti pois. Ja siis moni on katsonut tätä autoa, että noin matala, että on varmaan ihan paskaa ajaa, mutta siis se on todella hyvä ajaa, vaikka se on noin länässä. Just sellainen kuin mä toivoin. Matala, leveä ja fitmenti on point. Go, go, here we go. Go, go, now here we go now. Go, go, here we go. You ain't never ever seen nothing like this. Go, go, here we go. Go, go, now here we go now. Go, go, here we go. You ain't never ever seen nothing like this. Never have you ever seen something like me. I'ma get the crowd jumping, athletic and see. I be lively, rough on a regular. No retreat, I defeat any competitor. Like a predator, I might damage you. Step
in my perimeter. Hope you got the stamina. I'm a pro, you an amateur. As I do a shimmy shake and I pose for the camera. Elusive movement, peep the vernacular. Attacking you, nothing short of spectacular. Nothing you can do, you gotta face it. Witness my greatness, I move like I'm weightless. On the dang pivot. RS6 oli sitten ehkä alussa vähän, pidi jopa mahdottomana hankkia sellaiset, että autot on niin kalliit, että ei normaalilla kuolevaisella kynsi yllä mitenkään sellaisen. Mutta sitten kaveri halusi vaihtaa sen RS4 siihen ja kun väliraha oli sopiva, niin ihminen on heikko hyvän tavara edessä ja se oli vaan pakko ottaa sitten se RS6 ja se tuli pihaan ja se kesti hetken aikaa ihan niinku sellaisenaan, mutta melko pian mua alkoi niinku tuntua siltä, että kaikki niinku pienet jutut alkoi niinku olla, että nämä ei ole kohdalla, että maalipinnassa oli niinku liikaa värieroja, että oli maalailtu ja sitten kameliselän katkaisi se, kun takaovissa olevat noin kiveyskluteipit, niin ne oli lakkapinnan alla, niin mä totesin, että nyt kyllä maalataan koko auto yli ja tehdään kaikki uusiksi. Ja vähän aikaa juttelin maalarin kanssa ja sovittiin, että näin tehdään ja kysyin ensin, että mitä maksaa ylimaalaus ja sitten paljonko lisää, jos vaihdetaan väriä kokonaan. Sitten kun se värivaihto ei ollut niin älyttömästi kalliimpi, niin sovittiin, että eiköhän maalata. Ja JP Autotuningin Jukka otti asian niin kuin hoitoonsa ja Jukka teki sitten värinvaihdon ja hoiti kaikki siihen niin kuin kuuluukin. Ja siitä tuli niin kuin ehkä, se on niin kuin aivan uusi auto käytännössä. Että siihen on niin kuin tehty kaikki uusiksi. Siis kaikki pyörän kotelot on takaa niin kuin massattu ja tehty, ruostekorjattu ja kaikki on tehnyt. Jukka itse asiassa on se henkilö, joka on niin kuin tavallaan ollut sellainen tukipilari mulla koko autoharrastuksen aikana, että jos mä niin kuin olen miettinyt, että uskallanko mä ostaa jonkun auton tai jonkun jutun vaikka, niin mä tiedän, että jos mä tarvitsen siihen niin kuin jeesiä sen laittamisen ja korjaamisen tai rakentamisen tai jonkun asian uusaamiseen, niin se on niin kuin sellainen selkäranka, että JP Autotuningilla ihan varmasti homma toimii. Jukka on ollut niin kuin päivästä 1 alkaen, että ollaan tehty varmaan vuodesta 2001, että ensimmäiseen Primeraan jo heti, niin silloin jo Jukka laittoi kädenjäljen ja siitä lähtien tähän päivään niin aina toimii. Nyt tulee. Niin kuin äänistä kuulee, Isokalan Panimolla on melkoinen meihemi. Isokalan Panimo on antanut meidän järjestää autotapahtumia heidän tontillaan tässä Kuopion Siikarannassa. Tää on niinku venua aivan mahtava. Tässä on niinku huikeat puitteet, vettä joka puolella ja limu on aivan mahtava. Kiitos Isokalan Panimolle. Ei ikä ole este harrastamisesta, se on vaan hidaste. Hyvä esimerkki oli 10 vuotta sitten Rudskogenissa Norjassa, kun siellä oli joku 60 kaveri vetämässä Time-Attackia 700 heppasella Audilla muita nuorempia poikia vastaan. Heti hattuun niitä ihan huolella. Jotkut vaan kokee kasvavansa aikuisiksi, mutta mun mielestä se on vähän lapsellista. Yes, yes, y'all, gotta keep it fresh, y'all. Yes, yes, y'all, microphone check, y'all. Yes, yes, y'all, rockin' with the best, y'all. From the north to south, east to west, y'all. Yes, yes, y'all, rockin' with the best, y'all. Yes, yes, y'all, microphone check, y'all. Yes, yes, y'all, gotta keep it fresh, y'all. From the north to south, east to west, y'all. Yes, yes, y'all. Yes, yes, y'all. Yes, yes, y'all. From the north to south, east to west, y'all. Let me see your body rock. Get up, get up. Let me see your body rock. Get up, get up. Wanna make your body rock. Get up, get up. So let me see. Sadeet pääsi yllättää. Ei se mitään, täällä pystyy skeittämään vaikka 100. Isokalan Panimo ei ole pelkästään panimo eikä autotapahtumien venue, vaan täällä Päädyssä meillä on skeittiparkki, jonka kiinteistöomistaja antoi ystävällisesti järjestää. Et me saatiin tehdä tänne minirampia ja kaikkia bokseja ja tää on ehkä niinku autoharrastaja ja skeittari unelma-alue, että meillä on niinku molemmat samassa, pystyy pitämään tapahtumia ja pystyy tulemaan skeittää ja sitten Panimolta saa myös virvokkeita. Tää on ihan päällikköpaikka. Punainen RS4 B7 Sedan. Se on viimeisin auto, mikä mulla nyt on hankittuna. Et se tuli vielä RS6 jälkeen, vaikka ajatus oli, että enää ei B7 tule, kun mä vaihdoin jo RS6. Totesin, että RS6 äänimaailma on kuitenkin paljon jyhkeämpi ja parempi kuin sen Vapari V8 sen toisen. Mä en tarvitse 2 V8. Mutta jostain syystä kaikki, kella on ollut B7 RS4 ennen, niin ihan sama mitä ne tekee, ne ostaa kohta toisen. Ja niin kävi mullekin. Puoli vuotta myöhemmin, kun mä olisin harmaa ostanut, niin tuli tilanne, että
yksi ruotsalainen kaveri ilmoitti, että hänellä olisi sellainen Misanon punainen sedani just niillä spekseillä ja laittoi kuvia. Juteltiin pari päivää. Mä sanoin, että mä yritän myydä sen oma auton nyt nopeasti. Se oli puoli vuotta oston jälkeen. No eihän siitä tullut yhtään. Mitään sitä kukaan ostanut. Ja sitten meni pari vuotta, otti uudelleen yhteyttä ja se oli ajanut sen 2 vuoden aikana 3000 kilometriä ja hinta tippui siitä edellisestä jo halvasta hinnasta 3000 €. Niin mä olin silleen, ei luoja, ei tätä vaan voi jättää. Sitten mä sanoin, että mä ostan sen, että mun pitää vaan kaivaa rahat siihen jostain. No siinä meni muutama päivä taas ja mä sanoin, joo, no kyllä mä otan sen auton. Ja sovittiin alustavasti, että mä tuun sen keväällä hakemaan, elettiin marraskuun loppua. Niin se oli joulukuun 17. päivä muistaakseni, kun kävin hakemassa sen. Siinä ei pitkään mennyt. Ja siitä sitten alkoi taas sellainen vanha kunnon pikkulaitto ja sehän tehtiin aika hyvään kuntoon lopulta. Nyt se on kyllä ihan kohtuu hienossa kunnossa. Puijon näkymät ja maisemat on kyllä ihan huikeat. Meetpä kesällä tai talvella, niin se on aina sellainen wow. Et jos tulet käymään Kuopiossa, niin kannattaa käydä Puijon pyörivässä karuselliravintolassa. Suomen kesä pääsi yllättää, mutta ei se meitä haittaa. Sticky Rubber Toyot alla, niin antaa tulla vaan. Nyt tultiin PP Detailingille Kelloniemen pesemään autoa. Ollaan Pasin kanssa touhuttu pitkään. Varmaan lähemmäs 10 vuotta jo detailingin asioiden parissa ja Pasi on hoitanut mulle kaikki pinnotukset ja kaikki autot on niinku PP Detailingin käsiala. Mitäs me aletaan tekemään tällä? Lähdetään seuraavaksi tekemään normaali pesu, esipesu, hinnastelu. Käytetään Kyöninkin kartturiaineita ja sen jälkeen kuivataan auto hyvin, niin saadaan se tuohon työn alle. Ja me nimittäin laitetaan pesevehkeitä. Yhteistyö Autoduden kanssa alkoi vuosia sitten, muistaakseni sillä tavalla, että mun silloinen painepesuri meni rikki ja PP Detailingin Pasi sanoi, että mulla olisi sulle ehkä tipsi. Ja Pasi otti yhteyttä Autoduden suuntaan. Mulla oli silloin jo somekanava jonkunlaisessa kasvussa. Yllättäen sieltä löytyikin mulle sopiva pesuri ja pesuri tuli sieltä muutaman päivän kuluttua ja sitten mä aloin kysellä laskua. Sitä koskaan. Sitten laskusta puhuttiin vaan sit silleen, että ehkä se tasoittuu pitkässä juoksussa. Mä olin silleen, mitä? Porukka muuten sanoo, että pitäisi pestä ylhäältä alaspäin. Miksi? Siis autohan pestää aina alhaalta ylöspäin esipesuvaiheessa. Nyt tehdään aika paljonkin juttuja yhdessä ja on niinku älyttömän tyytyväinen, miten homma toimii Autoduden kanssa. Heillä on niin mielettömän hyvä nuori tiimi ja osaava tiimi. Halu oppia tehdä kaikkea on ihan jäätävä, siis todella kova into. Ja sitä kautta sitten on tullut myös tuotemerkit, esimerkiksi Gion on tullut tuolta Autoduden kautta mukaan. Ja moi, mä Gion. Tällä lähtee ja tulee hyvä. Munkin autoissa on kaikissa Gionin pinnotteet. Ja sitten PPF-kalvo on vedetty. Aina kun auto on nyt maalattu, niin se on heti pinnotettu niillä PPF-kalvoilla, joka on aivan käsittämättömän hyvä. Et jotenkin tuntuu ihan hölmöltä maalata aina autoa nykymaaleilla ilman, että sitä suojataan kalvolla. Koska se maali ei kestä ensimmäistäkään kiveiskua, mutta kun sä vedät sen pinnotteen tai sen kalvon siihen päälle, niin sen jälkeen se on se kestää. The golden touch, the game will hold us up. We cold with clutch. Insane, they know what's up. Don't go with luck. This is hard work and both the rough. Tell the bros, get it loaded up. When he do, better roll and duck. All truth, I don't hold it much. Hyvin kyllä tulee skeidaa tuolta vaikka on esipestä. Ei se vaan joka paikkaan pääse.
I'm 10 toes deep. Kunnon hörökorva norsun näköinen tää auto, kun nämä peilit on käännetty tällä. Mutta kato tätä. Tästä kun katsoo näin, niin se on vähän semmonen melkein yhtä tärkeää. Tää tärkeämpi on jopa tää kunnollinen kuivaus, kun teet pesu. Että menee monta liinaa, sulla on autolle yksi liina, sulla on vanteille vaan oven välille toinen liina, ehkä kolmas liina. Niin, että se on sitten aivan yhtä tyhjän kanssa se peseminen, jos et kuivaa kunnolla. Että koska sieltä valuu vettä joka paikasta ja sitten jää niitä kalkkitahroja ja kaikkea. Niin huolellinen kuivaus on niinku kaiken A ja O. Hyvän pesun jälkeen tietenkin. No OEM-tyyli on ollut mulle niinku aina se, mikä niinku istuu kaikkein parhaiten. Että siinä on niinku sellaisia faktoreita, että siis se, mun silmissä ainakin se autoarvo pysyy paremmin. Plus sitten, että miksi vaihtaa parempaa huonompaa jotain osaa, että ei siinä ole niinku tarkoitus parantaa mitään niinku ulkonäköasioita. Ehkä voi, no, jokainen näkee autot niin kuin ne näkee ja tyylejä on monia. It's all a dream until we meet. I've seen this once before. Nothing's real anymore. Tuossa kun tehdään tuollainen isompi värivaihto, niin siinä tietysti joutuu miettimään, että mitkä asiat käy yhteen. Että auto oli ennen Daytona harmaa alumiinilistoilla, mutta kun sitten tehtiin keltainen, niin keltainen ja alumiiniväri ei sovi sitten huonostikaan yhteen, niin siellä piti sitten vaihtaa väri myös niihin listoihin ja peileihin. Ja helpompi oli ostaa toiset peilit kokonaan. Ne on 1 000 euroa melkein pari, kun lähdet ostaa Audilta ne alumiiniset. Niin mä en halunnut maalata niitä lainkaan, vaan mä laitoin ne kaappiin, hyllyyn, varastoon, jemmaa. Ja ostin siihen sitten tilalle eBaystä, maksoiko 4-50 muoviset kuoret ja ne vaan sitten maalattiin mustaksi. Niin ei aina kannata lähteä kaikkea tuhoamaan. It's all a dream until we meet. I've seen this once before. Nothing's real anymore. Körttersee-kokemuksista ehkä paras on eräänä vuonna, kun mut kututtiin eräänä aamuna sille yhtäkkiä, vaan että nyt olisi tällainen B5 RS4 miitti, että kiinnostaako tulla. Niin se oli puhtaasti niin kuin wow. Ja me mentiin Villaher Alpestrasse sellaisen vuoristotien huipulle. Se oli toisiksi ylin stoppi siellä. Se oli aamulla 10 aikaa 150 B5 RS4. Se oli sellainen, että mitä ihmettä, että miten voi olla näin paljon. Ja se oli ihan niin kuin käsittämätön koko ajan. Sinne tuli kaikkea niin kuin tarjolle kaikkia uusia hienoja rakennettuja Porsche. Ne vaan käännytti pois ne autot siitä portilta, että tää on vaan B5 RS4 miitti, että tänne ei ole kellään muulla mitään asiaa. Jengi halusi, sitten ne kävi heittää autot muualle ja tuli kävellen katsoa niitä autoja. Se oli niin kuin jotainkin ihan käsittämätöntä. Miten niitä voi niin monta saada yhtä aikaa niin kuin samalle tontille. Ja sitten se background siinä vielä, että kun ne vuorella siellä melkein huipulla, niin tuli aika paljon uusia ystäviä sillä reissulla ja on kyllä ollut niinku makeeta. Ollaan Lahdessa Fitted Fest-tapahtumassa. Sää ei suosi, mutta se ei meitä haittaa. Tässä on mun hyvä ystävä Stefan Feltenmark Ruotsista. Stefan, how we met? We met in German Autobahn back in 2016. Yeah, this was a funny coincidence. We were driving to Wörthersee and I saw the fleet of white Audi Allroads on the way down there, and I told the driver that okay, I need to take the camera. I want to take some rolling shots with this fleet. And since then we've been seeing each other every year. Yeah, been friends ever since. And after that we went to Wörthersee all together with the same Finnish, Swedish, Norwegian group, like all the peoples. So Stefan, what are you driving here? I drive my RS4 B5 from 2000 here to Fitted Fest. Yeah, there's a funny story how you got the car. Yeah. Japp actually found it for me here in Finland.
back in 2018. Yeah, Stefan was asking if you could find me like Nissan Red Audi RS4, and then a friend of mine, Janne, just put his RS4 up for sale. Of course, I had to call Stefan and ask. There's a car you might want to buy. Yeah, you actually told me this is the car. This is the car you want. Yeah, you want to buy, otherwise you will regret yourself. Yeah, we owned the car for a long while, but it's been like a really long time before you see my car. Yeah, it's the first time. It was really fun to get them together Yeah. for this event as well. Yeah. But it's been good night and the sun is setting. How about let's go for a ride? Yeah. Joo, viime yönä kuvattiin vähän näitä autoja yhdessä tuolla moottoritiellä ja sitten 3 aikaa yöllä, kun otettiin pikku launch-kontrollit vielä tuolla mäkihyppytornin alla tunnelissa, niin vartijakin heräsi huopastaan ja taisi siinä mennä Lahden puskaradiossakin Facebookissa pasmat sekaisin jollain, kun oli kirjoitettu täällä ammutaan jossain. Meillä autoharrastajilla on sellainen hauska tapa, että me halutaan sitä, mitä meillä ei ole. Ja sitten amerikkalaiset haluaa euroosia ja me ollaan sille ja me halutaan taas amerikkalaisia päreitä. Että aina pitää saada se lyhyt jenkkimallin takaluukku ja jenkit haluaa sitten meidän eurooppalaisia euroluukkuja ja eurovaloja. Ja sitten taas se niin kuin somenkin kautta niin porukka kyselee ja niitä ostellaan ristiin. Ja tämä tuntuu niin kuin ihan pöljältä, mutta niin se vaan menee, että sitä mitä ei ole, sitä pitää saada ja sitten kun saat sitä, niin sitten ollaan pinnalla. Elämäntilannehan nykyisin ihan stabiili, vakaa. Lapset alkaa olla kohta ajokorttiin jäässä, niin tässä on niin ehkä tehtävä ratkaisuja senkin suhteen, että mitä sen kanssa tehdä. Pihaan ei mahdu tällä hetkellä yhtään autoa enempää, mutta pitäisi saada varmaan pari lisää. Jotain tarvitsee tehdä. Share it with. Joy is who you share it with. Viime aikoina on alkanut arvostaa myös terveyttä aika paljon, että niin kuin pakko ajatella iän myötä, että pelkästään autot ei ole niin kuin kaikki kaikessa ja perhe ja arvot muuttuu iän myötä ja kyllä autotkin on niin kuin koko ajan lähellä ja autot on tärkeitä, mutta siinä on niin kuin kiva olla jotain muutakin, että huomaa, että alkaa niin kuin tajuta, että täällä ei olla ikuisesti. Niin sitten alkaa vaalia sitä terveyttäkin ehkä enemmän ja panee siihenkin paljon enemmän paukkuja. Elämä on kovin paikka, missä on ikinä ollut. Share it with. Mulla on täällä tallin seinillä muutamia sellaisia mieleisiä kuvia, mitä mä oon matkan varrella jäänyt talteen. Tässä on esimerkiksi Ken Blockilta 23/300 ainoastaan tehty noita. Toi tuli sellaisessa isossa laatikossa mulle toi kuva aikoinaan. On saanut ihan mittaamattoman niin kuin arvon sen jälkeen, kun Ken Block menehtyi. Niin on aika kovalla paikalla tossa. Ja tuolla on toinen ihan, kun näin Ken Blockin tuolla Ruotsin Elmiassa, niin otin sitten tohon tauluun kanssa silloin nimmaria. Sitten täällä on Brian Hendersonin nimmarilla varustettua lautaa, minkä on silloin Rotiformilla tehtaalla käydessä saanut häneltä. Ja tossa on mun 50-vuotis syntymäpäiväkuva, se on vähän erilainen kuin yleensä. Normaalisti ihmisillä on se pönötyskuva, mutta mulla on tollanen vähän rennompi. Ja oli muuten todella mieleiset sessarit. Oli vanhoja koiria ja muitakin skeittaamassa siellä mun kanssa. Tykättiin ja pidettiin hauskaa. Oli ihan pirun hyvä päivä. Alright, sitten aletaan
vaihtaa renkaita. Vanteet on tosi tärkeä osa autoa, mutta niin kuin vähintään yhtä tärkeänä mä pidän melkein renkaita ja niiden ulkonäköä, koska jos sulla on typerän näköinen rengas hienolla vanteella, niin se näyttää mun mielestä vähän leimiltä. Siinä kohtaa niin kuin toi on 888 on niin kuin ehkä mun suosikkirengas. Sillä niin kuin näyttää mikä vaan vannekin hyvältä, kun sulla on R88 alla. Ja tässä kohtaa on niin kuin ollut tosi tyytyväinen, tutustunut Tojon porukkaan muutenkin ja sitten on tullut kokeiltua näitä Tojon katurenkaita, niin kuin Sport Proxeja ja muuta, niin nekin on mielettömän hyvän näköinen rengas ja tosi hyvä ajaa ja istuu tosi nätisti yleisön vanteelle, niin siinä on kyllä sellainen kumi, mitä niin kuin tykkään käyttää ja mulla on tuossa RS4 alla nyttenkin niin katurenkaana toi Proxe Sport ja tuossa on yhdet 888, mitkä odottaa sopivia vanteita vielä, mutta tulossa coming soon. Audi alkuperäinen asennuskitti, tää on hyvä. Tää on ihan loistava, tällä pystyy käyttämään spacereita varsinkin, niin tän kun laittaa tuohon paikalleen, niin on niin paljon helpompi laittaa se spacer ja pultti menee aina oikeaan kohtaan reissä. Laita 130 newtonia ja annat soida tuosta, se on pitempi. Mahtuu vähän syvemmälläkin konkevilla vetää pultit momenttiin. Mä oon tosi iloinen, että Eetu, mun poika, on kiinnostunut samoista asioista kuin mä, että se on ollut paljon mun mukana aina kuvaamassa ja sit se on kiinnostunut kaikesta valokuvaamisesta ja editoimisesta ja tykkää samoista asioista, niin siis nytkin kun oltiin kuvaamassa tätä dokkaria, niin siellä oli niin siisti katsoa, fiilisteltiin klassikalla, otin muutaman valokuvan ja sitten Eetuina, että kato tätä ja sitten siinä vaan niin speksattiin sitä ruutua ja freimausta ja kaikkea. Ja nyt ollaan menty jo siihen tilanteeseen, että Eetu editoi melkein enemmän kuvia ja sitten se esittelee mulle ja kato tätä ja speksailee ja fiilistelee näitä ja se osaa tosi paljon. Se itse asiassa on mennyt niin päin, että hän opettaa mulle uusia edittikikkoja, enkä minä enää hänelle. Se on tossa iässä, kun kaveri on 13, niin sä opit ja imet kuin sieni sitä uutta tietoa. Ja sitä, mä en tiedä, ne on niinku different breed. Ne vaan niinku hanskaa ton homman niin nopeasti. Tälleen vanhempi kolli vähän oppii huonommin enää uusia, vaikka pitäisi. Tää on yksi niinku ainoita pikkuautoja, mitä mulla on niinku säilynyt koskaan niinku tuolta lapsuudesta asti. Se on vähän jostain syystä Audi ja Quattro vielä, niin tästä on lähtenyt noin enimmät lisävalot ja takaspoilerit pois. Mutta, että se on säilynyt, niin mä sain ystävältä 10 vuotta sitten syntymäpäivän lahjaksi alkuperäisessä pakkauksessa tollasen samanlaisen yksilön, joka on niinku, en ole todellakaan raskinut avaa, koska se on edelleen alkuperäisessä laatikossa. Se on varmaan niinku 40 vuotta vanha. Todella siisti detail. Siis mulle on tärkeää noissa autoissa, että kun kaikki jollain tasolla käytettäviä, niin kuin just sekin toi RS6 ja no isoja farkkuja. Se on kuitenkin, siellä on niinku paljon niinku tehoa ja näköä ja kokoa ja kaikkea, mutta se on edelleen niinku kuljetuskapasiteetti ihan mieletön. Et se on niinku kiva, sillä pystyy lähteä vaikka käymään rengasliikkeestä hakemaan pari sarjaa pyöriä. No problem. Ei siinä nyt ole. Tultiin kahville, niin kuin on luvattu. Lapin Kumin kahvi on pakollinen. Muutama päivä ennen kuvauksia mulla alkoi RS6 takapyörästä vanha paikka vuotaa. Ja Lapin Kumilla Lennin kanssa sitten askarreltiin illalla 11 aikaa pyöräkuntoon. Päästiin kuvailemaan taas tätä dokumenttia. Ja kyllä voin sanoa, että palvelu pelaa jo ensiluokkaisesti. Mä lähtisin niputtaa näitä autoja silleen, että B5 RS4 on ollut niinku aikojen alusta se The Holy Grail, sellainen niinku auto, mikä niinku tosiaan kestää aikaa ja se jostain syystä se vaan säilyy tuossa pihassa, vaikka kaikki muut tulee ja menee. Sitten taas toi B7 RS4, niin se on yksinkertaisesti se vapari 8-kone siinä manuaalivaihteistolla, niin se on aika lyömätön yhdistelmä. Sitten taas Competition, niin vaikea on löytää parempaa käyttistä, että se on ihan ykkönen siihen. Ja sitten ultimaattinen Dream Car toi RS6, niin mulla on jotenkin sellainen fiilis, että tästä on niinku hankala parantaa. Sen jälkeen kun RS6 valmistui, musta tuntuu, että mä oon tullut sellaisen tilanteeseen, että mä kaipaan uusia haasteita.
tällä hetkellä ei ole enää autoa, mitä toivoa ja haaveilla, kun se on saavutettu. Mutta ihminen on jostain sitten sellainen eläin, että se niinku, ei voi jäädä tulemaan makaamaan. Et sitten kun joku on saavutettu, niin se alkaa niinku tsiikaamaan jo seuraavaa juttua, että mikä sitten. Open up doors, I'm a gentleman. View top floor, I'm still staying ahead of them. Running on fumes and adrenaline. Do what I do best, can't rush in like a roulette. You can't name a better duet. Noniin, nyt kun mun unelmien Audi-kokoelma on valmis, on ehkä aika katsoa mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Mutta oispa 90. Wanna know what's next? Man, I say it so loud. Don't worry about what next, just know we got now. Oh yes, man, I say it oh so proud. Don't worry about what next, just know we got now. Cause now is the present that money came by. Hands in the air, but both up in the sky. Say, now is the present that money came by. Say, now is the present that money came by. What's next? Yeah. Ja sit mennään. It's on so high, let the music Mayday, amplify. mayday. Drop the top for the ride. We gon' run it up. We the stars of the night and we ready to ignite. Atmosphere so right. We gon' run it up. Ignite the fire inside. Good times, good vibes. Let the music be our guide. We gon' run it up. Tavaramerkki on siis tää kahvikupin ase. Sitten taas näin, näin. Toimii. Ääni kuuluu. 1, 2, 1, 2. Että tää on sellainen niinku muisto mun elämästä sitten tuleville jälkisukupolville ja kaikille. Että jos ei jollain tasolla muistaa tai tietää, niin olkoot sitten näin. Siinä on perheauto. Sitten. Ja sit se... Nyt se lähtee. Pidi. Noit on niinku oikeesti piha noita spacereita. I hate to be on this side of the camera. Vähiä. Ja auto. Kaikki on näin. Polvet ja kaikki on ihan lomalla. No tässä on se... Joo. Taas. Sama ongelma. Pussit räjähtää. Muutaman päivän mä... Gas chamber, all backside air. Ja siinä voi se zoomin vetää. Woo! Siis esipesu... Toi ja nyt jäpä. Ei enää tota. Woohoo!
Näytä se etu meille jotain. Pop shavit. Nyt tulee flippi siellä. Meinasin sanoa, että onpa liukas, mutta ei ollutkaan. Loppuun haluan kiittää kaikkia yhteistyökumppaneita, ystäviä ja matkaa varrella auttaneita. Autoharrastus on parasta, mitä voi tehdä housut jalassa.